Siinä on mennyt vähän puuta nurin. Sellainen jyrkänne on siinä edessä. Pari senttiä jäätä ja nyt oikastaan tästä tänne ylös. Tosta. Sitten jos tonne vielä pääsis, ei tarvitsisi kiertää tänne hirveän matkaa. Kokeillaan. Hyvin siitä pääsi. Vielä voisi mennä vähän ylemmäksi. Tuolta alhaalta tultiin. Aika hyvin tänne pääsessä keskeltäkin kyllä. Yllätyin itsekin. Tikkana kuttaa. Katselemassa se vuorilammella, miltä näyttää nyt, kun vähän luntastaan. Tuli niin tosi hieno kelikin vielä. On se kyllä hieno, en voi muuta sanoa.